Kauden päätöskisa lähestyy kovaa vauhtia ja ajattelin tässä kohtaa tehdä pienen tämmöisen päivitysvideon, kun tässä on viikko nyt aikaa enää tonne Kullamannenin kisaan. Ja ajattelin käydä vähän tällä videon läpi mun valmistautumista tässä UTMB:n ja Kullamannenin välissä. Miten on pystynyt treenata, mikä on jalan tilanne tässä vaiheessa ja sitten käydä myöskin vähän noita varusteita läpi, mitä ajattelin ottaa tonne ensi viikon kisaan mukaan samalla tässä, kun pakkailen kamoja mukaan tuonne reissuun. Eli käytännössä tässä oli 9 viikkoa UTMB:n ja Kullamannenin välissä. Ja mulla oli, mitä kävi vähän tuossa edellisellä videolla läpi, niin mulla oli tosiaan rasitusosteopatiaa tuossa sääriluussa, joka kehittyi just tuolla vuodella, kun olin treenaamassa ennen UTMB:tä ja jouduin sen takia keskeyttää kisan. Ja jalka on parantunut ihan totaalisesti nytten, että on pystynyt nytten 4 viikkoa tässä juosta ihan hyvin. Toki niin kuin juoksumäärät on ollut selkeästi vähäisempiä, mitä on normaalisti tottunut treenaamaan ennen 100 mailista, mutta on ainakin pystynyt tekemään korvaavilla tosi niin kuin reilusti tässä fillariin ja salilla voimaa ja rullaluistelu on tehnyt jonkun verran ja vesijuoksu ja uintia. Siinä oikeastaan noin, mitä on tässä niinku treenannut, ja pikkuhiljaa on nostanut juoksumääriä nyt siitä edellisestä videosta, kun tein, niin se oli ensimmäisiä juoksulenkkejä, mitä olin sitten tehnyt sen juoksutauon jälkeen, että mulla oli se reilu 3 viikkoa, otin ihan kokonaan ilman juoksua UTMB:n jälkeen, ja siitä oikeastaan on kasvattanut juoksumääriä, että isommat määrät, mitä on nyt juossut, ne on ollut semmoista niin kuin 120 kilsaa per viikko tässä edellisinä viikkoina. Eli itselleni aika maltillisia määriä, mutta kuitenkin kondis tuntuu tosi hyvältä niin kuin hengityksen osalta. Jalkojen kanssa on ollut siinä mielessä vähän ongelmia, koska toki tuossa oli niin kuin aika pitkä juoksutauko mulle ja suht reippaasti kuitenkin nostellut määriä, niin onhan siitä niin kuin lihakset sitten taas jonkun verran kipeytynyt, mikä on semmoista ihan luonnollista lihaskipua. Mä oon tehnyt tässä niin 30 lenkkejä, muistaakseni 3 vai 4 kappaletta yhteensä. Pisin taisi olla 33 kilsaa nyt, mitä on tässä tehnyt. Eli aika niin kuin maltillisia määriä ja lenkkien pituuksia, mutta kondis pitäisi olla ihan hyvä ja semmoinen niin kuin juoksukestävyys pitäisi olla ihan hyvä. Ja kondis tuntuu sinänsä niin kuin siltä, että ei se niinku ainakaan hirveästi ole tippunut tuolta, mitä se oli ennen UTMB:tä, ja silloin tuntui selkeästi, että on niinku paras kondis kuin koskaan. Että on ihan hyvät lähtökohdat, mutta toki niinku, nyt kun mä en ole 9 viikkoa juossut niinku käytännössä yli 30 kilsaa, niin vähän mietittää, että miten sitten 100 kilsan jälkeen, miltä jalat tuntuu sitten. Voi olla niinku reidet ja pohkeet aika kipeänä tai niinku väsyneinä, mutta sitten se vaan niin kuin pitää kestää ja koittaa niin kuin kairata sitten maaliin asti. Mut ihan niin kuin silleen hyvä luottavainen fiilis on tässä kohtaa ja uskon, että siellä saa ihan niin kuin hyvän vedon, jos ei nyt mitään ihmeellistä niin kuin tapahdu jalkojen tai energioiden suhteen. Niin ihan jees. Me lähdetään nyt tässä parin päivän sisään, matkustetaan sinne Ruotsiin kisapaikoille ja ollaan siellä sitten muutama päivä ennen kisa ehtii siinä hengähtää ja vähän käydä höykkäillä ja availla paikkoa siinä sitten. Perjantaina on startti kello 6 illalla, et silloin on jo täysin pimeä silloin, ja oikeastaan siinä tulee heti alkuun niin 13 tuntia pimeässä juoksuun, mikä on aika pitkä, mutta toki on vaaroilla pari kertaa juossut sen 130 ja siellä oli vähän niin kuin sama juttu oikeastaan, että siellä on se 12 tuntia vaan juostaan pimeässä. Ja sinänsä aika niin kuin tuttua ja ei ole uutta, mutta on se kuitenkin pitkä aika pimeässä, että pitää myös tuohon lamppuun panostaa. Ja mulla onkin LED-lensinen hyvät lamput, että sinänsä ei niin kuin sen kanssa ole huolta. Mutta niin kuin varusteet on isossa roolissa tuolla Kullamannenilla, koska siellä on olosuhteet todennäköisesti aika haastavat. Että siellä tulee olemaan kylmä, pimeä, mahdollisesti paljon sadetta ja märkää mutaa. Ja kuitenkin pitkä juoksumatka, niin pitää olla sellaiset varusteet, että niihin pystyy
järtymien tai muiden juttujen osalta. Mutta voisin ehkä käydä vähän, mulla on tässä samalla kun pakkailin noita kamoja tuohon reppuun ja liiviin, niin mä kattelin jo valmiiksi tähän noin kisakamat, mitä mä otan sinne reppuun ja mitä on sitten dropbackissa myös, että siellä on niinku puolessa välissä semmoinen dropback, mihin voi laittaa omia varusteita, mistä voi sitten kisan puolivälissä täydentää energioita tai lämmintä vaatetta tai muuta vastaavaa, vaihtaa kenkiä tai sukkia, jos haluaa. Kullamanilla on sama juttu kuin vaaroilla, että siellä ei saa olla ulkopuolista huoltoa missään. Eli käytännössä itse pitää kantaa kaikki energiat, varusteet mukana. Siellä on toki niin kuin järjestäjien puolesta näitä huoltoja about 20 kilsan välein, mistä voi täydentää energiaa ja nestettä omiin pulloihin ja omaan liiviin. Mutta voisin ehkä käydä näitä varusteita tässä läpi. Ehkä alkuun energiapuolta Nostin kanssa on tehnyt pitkää yhteistyötä 5 vuotta jo. Ja heidän jollokset, vauhtikarkit, mulla on eri makuja tässä, on isossa roolissa mun energiatankkauksessa sen kisan aikana. Ja myöskin tää korkeaenerginen urkkajuoma, mikä uppoo itselle tosi hyvin. Tää mustikkapuolukka on mun suosikkimaku, mutta sitten tyrniä tulee myös jonkun verran juotua. Et näistä tulee niinku suurin osa mun energiasta kisan aikana. Sitten jonkun verran geelejä myöskin, että itse tykkään, niinku, että saa vähän vaihtelua siihen koostumukseen ja makuun. Ja sitten jotain energiapatukoita menee jonkun verran. Ja sitten huollosta voi ottaa jotain banaania. Ja ehkä jos tulee semmoinen fiilis, että haluaa jotain lämmintä keittoa, niin se voi olla ihan hyvä vaihtoehto. Saa vähän suolaa myös siitä. Mä yritän saada niinku vähintään sen 90 grammaa hiilareita per tunti nautettua, mikä niin kuin on selkeästi isompi määrä, mitä mä oon viime vuoden kisoissa ottanut, mutta tänä vuonna mä oon siihen panostanut tosi paljon tuossa kesällä ja saanut niin kuin vatsaa myös totuteltua paljon siihen, että sitä energiaa saa opotettua paljon enemmän kuin aikaisemmin. Ja se on tuntunut niin kuin treeneistä tosi hyvältä ja UTMB:llä tuntui kans, että uppos energia hyvin ja riitti niin kuin energiaa, että energian puolesta olisi ollut ihan loistava meno kyllä niin kuin siellä UTMB:llä, mutta sitten vaan jalka ei niin kuin antanut juosta. No sitten ehkä aloitetaan näistä lampuista, koska se on kuitenkin tosi oleellinen juttu tuolla Kullamannilla. Eli mun lähtee niin kuin alkuun tämä Deadlenser Neo 9R, missä on tosi hyvä valoteho ja akun kesto. Että tämä niin kuin sillä parhaimmalla teholla kestää muistaakseni reilu 5-6 tuntia. Sitten mulla on vara-akku repussa, että voi vaihtaa. Ja sitten mulla on varalamppuna tämmönen pieni ja kevyt Neo 1R LED-lensereitä myöskin. Että tää niinku tuskin tulee käytettyä, mutta se on myös pakollisessa varusteessa, että on niinku varalamppu. Ja sit pitää olla molempiin lamppuihin myös vara-akut. Niin ne kulkee mukana. Mut käytännössä mä valitsen mahdollisimman kevyen vaan tonne varalampuksi, että mä turvaudun ihan totaalisesti. Tää on kuitenkin toiminut tosi hyvin. Ja akku pitäisi kestää sen niin kuin 6 tuntia parhaimmalla teholla, että sitten voi laittaa jossain niin kuin helpommilla pätkillä niin vähän alhaisemman valotehon, että sitten riittää akku vähän pidempään. Mutta sitten jos meinaa loppuun, niin voi vaihtaa akun ja sitten siellä puolen välin huollossa voi vaihtaa lampun, jos haluaa kokonaan, tai sitten siellä voi vaihtaa akun viimeistään sitten. Mutta siinä oikeastaan toi lamppupuoli. Sitten mulla on oikeastaan vaatetuksesta niin Rabin kamat. Mulla lähtee Rabin takki, sadetakki, joka on myöskin pakollisessa varusteessa, mutta todennäköisesti sille tulee jossain vaiheessa tarvetta, koska siellä tulee olemaan aika viileä varsinkin yöllä ja mahdollisesti sadetta. Rabin vedenpitävät hanskat, sitten pitkähinen paita varmastikin laitan, ellei ole satu olemaan tosi lämmin päivä jotenkin, niin sit voi laittaa T-paita, mutta todennäköisesti pitkähiinen paita tulee laitettua sinne alle. Sitten Rabin liivi, mihin tulee kaikki kamat. Ja että on 6-litrainen liivi, että tänne mahtuu kyllä niin kuin, ainakin UTMB-kamat mahtuu tosi hyvin. Ja pulloja, mä otan myöskin todennäköisesti pulloja, mihin mä laitan vaan tätä urkkajuomajauhetta, että sitten voi täydentää sit noista järjestäjien huollosta pelkästään vettä sinne ja sitten saa valmista urkkajuomaa siitä
Sitten no joo, itse asiassa Lorppenin sukat on tänä vuonna aloitin tekemään yhteistyötä Lorppenin kanssa. Lorppenin sukat on toiminut tosi hyvin ja tosi mukavan tuntuisesti jalassa. Sitten lähtee todennäköisesti buffi mä laitan päähän. Et voi olla, että otan useampiakin buffeja, jos tuulee tosi paljon. Siellä jostain kuitenkin meren rannassa tosi paljon, niin voi laittaa buffin kaulaan ja buffin päähän tai sitten jonkun kevyen pipon päähän, jos on tosi kylmä. VJ:n kanssa aloitin myöskin tänä vuonna tekemään yhteistyötä ja ollaan tätä uutta kenkää. Tämä on vielä prototyyppimalli, mitä ei ole julkaistu vielä. Enkä sen kummempaa siitä nyt rupea selittämään, mutta on tätä muutamia eri versioita päässyt jo testailemaan ja itse asiassa UTMB:lläkin ja Ylläkselle juoksin tällä. Ja sitä ollaan pikkuhiljaa koko kehitetty ja kehitetty eteenpäin ja todennäköisesti ensi keväänä sitten julkaistaan ja sitten kaikille myyntiin. Sillä kengällä lähdetään liikkeelle ja todennäköisesti on mulla sitten varakengät myös puolen välin huollossa, jos tuntuu, että haluaa vaihtaa, mutta niin lähdetään. Sitten suunta vertical, loistava kello, akun kesto riittää parhaalla GPS-signaalilla, niin ihan selkeästi vaikka kuinka paljon pidemmällekin matkalle, mutta kello mulle kisoissa, varsinkin noissa pitkissä kisoissa, niin auttaa siinä, että pysyy kartalla, että kuinka paljon tulee syötyä. Että pystyy katsoa, että okei, nyt on mennyt tunti, ja jos tuntuu, että niin kuin ei ole hirveästi syönyt, niin sitten koittaa vähän enemmän tankkaa. Ja vähän niin kuin sen kellon mukaan myös katsoo sitä, että nyt on mennyt taas parikymmentä minuuttia, okei, nyt olisi hyvä hetki taas tankata. Että se helposti kyllä niin kuin alussa, tuollaisessa pitkässä kisassa, niin alussa kyllä niin kuin se energiahuolto ja se energiatankkaus niin hoituu aika hyvin ja silleen on niin kuin skarppi pää vielä ja pysyy hyvin kartalla siinä, mutta sitten kun alkaa mennä sinne yli 15 tunnin paikkeelle ja on yön yli juossut, niin siinä alkaa sen verran niin kuin väsyttää ja pää ei enää toimi ihan normaaliin tapaan, niin sitten on hyvä, että on apuna just kello tai niin kuin jotain muuta, että pysyy niin kuin myös sen energiatankkauksen kanssa jokseenkin niin kuin hyvällä mallilla ja niin kuin pystyy siitä vähän seurata sitä, että kuinka paljon tulee syötyä ja millä niin kuin tahdilla. Ja sitten tietysti matkaa tulee kellosta seurattua, että niin kuin tietää vähän suunnilleen, kun katsoo etukäteen noita huoltopisteitä, missä ne on, niin pysyy vähän kartalla, että kuinka paljon on vielä matkaa seuraavaan huoltopisteeseen ja kuinka paljon on vielä niin kuin matkaa maaliinkin. Että pystyy vähän peissaamaan sitä omaa vauhtia ja myöskin sitä niin kuin säännöstellä energiaa ja nestettä, jos on joku pitkä huoltomäli esimerkiksi, niin ei vedä niin kuin kaikkea kerralla. Sitten Seben S-Tracen lasit lähtee päähän, jos aurinko paistaa ja jos on tosi kylmä, niin suojaa myös niin kuin jos vaikka sataa tosi kovasti, niin suojaa myös sateelta silmiä. Mutta siinä on oikeastaan mun kaikki varusteet. Shortsit, Rabin shortsit, mulla ei ollut tässä nyt niitä. Mut laitan varmaan shortsit, tai sit jos on oikeesti kylmä, niin sitten Rabin trikoot, mutta todennäköisesti shortsella juoksen, niin ite tykkään kyllä shortsella juosta vielä aika siellä niinku nollaan asteeseen asti, et sit jos alkaa mennä pakkasen puoleen, niin sit varmaan trikoot jalkaa, mutta muuten shortsella. Siinä oikeastaan kaikki varustepuolesta. Lähdin vielä pikku iltalenkille testaamaan nyt viimeisen kerran koko kisavarustuksella lampun kanssa pimeässä metsässä. Ja ihan vain testaa, että kaikki toimii. Ja yleensä tykkään tehdä tämmösen vielä vaan viikkoa ennen kisaa, niin varmistukseksi, että kaikki varusteet on kondiksessa. Lamput on kondiksessa, pelittää, akut toimii. Ja mutta on ainakin siitä tosi semmoinen niin kuin itsevarmi fiilis ja semmoinen, saa semmoista mielenrauhaa siitä siihen kisaviikolle, ettei tarvi jännittää tommosia juttuja, että tietää, että kaikki on kondiksessa. Sitten tämän jälkeen voi lopullisesti pakkaa kaikki kamat valmiiksi kisaa.
kisaviikolla yleensä on kuitenkin kaiken näköistä hässäkkää, matkustusta ja kaikkea muutakin kisajännitystä, niin kiva olla, että siinä ei ajatuskaan kulje enää ihan niin hyvällä mallilla, mitä ehkä niin kuin aikaisemmin. Niitä tykkään tehdä huolella nämä jutut käydä läpi tässä jo niin kuin hyvissä ajoin. Niin sitten on kaikki valmiina ja sitten kisaviikolla voi vaan keskittyä siihen itse tekemiseen ja lepäämiseen, tankkaamiseen ja siihen henkiseen virittäytymiseen ennen sitten tuommoista kovaa koitosta, että siinä on ehkä mun niinku suunnitelma aina ennen kisaa. Ja ajattelin tehdä tästä näin tämmösen joku 10-15 kilsaa tässä keskuspuiston polulla. Et nyt alkaa tässä pikkuhiljaa vasta kunnolla aurinko laskee ja alkaa pimeys tulla, niin pääsin kunnolla tuonne ihan täysin pimeiseen metsään vähän tsekkaamaan, että miten homma toimii. Mullahan tuli tuossa UTMB:llä jo hyvä sinänsä harjoitus. Mullahan tuli siinä 127 kilsaa kuitenkin juostuu ja 7 tonnia verttiä. Ja oikeastaan koko yön yli tuli juostua sieltä pimeässä pimeillä vuoripoluilla, niin sinänsä ihan hyvä harjoitus myöskin, ja siinä on nyt 8 viikkoa aikaa, niin eli ei nyt kovin pitkä aika, mutta kuitenkin ihan kiva nyt saada tässä tämmönenkin treeni alle. Ehkä tuossa Kullamannista vielä, niin tosiaan en ole siellä koskaan aikaisemmin ollut. Olen vaan kuullut tarinoita ja katsellut vähän YouTube-pätkää ja lukenut blogia ja muuta. Et sinänsä kerännyt informaatiota mahdollisimman paljon. Ja ilmeisesti siellä on niinku tosi haastavia pätkiä, mutta sitten taas on tosi juostavaa nopeita pätkää siellä rannikolla. Ja tänä vuonna vähän muutti sitä reittiä silleen, että muutti sitä suuntaa. Aikaisemmin se on juossut alkuun, on tullut ne tosi tasaiset pätkät ja loppuun vasta sitten ne kaikki pahat jyrkät mäet ja tekniset polut siellä Kullabergillä, mutta nyt ilmeisesti tänä vuonna ne muutti sitä suuntaa, että siinä tulee niinku alkuun pari 20 kierrosta siellä niinku tosi haastavilla polulla ja missä jyrkkää mäkeä paljon ja sitten vasta lähdetään juoksemaan sinne vähän niin kuin pohjoiseen päin. Tavoiteaika on vähän miettinyt ja laatinut suunnitelmaa kanssa tuohon kisaan, että se voisi olla jotain semmoista 16 tunnin luokkaa, mutta toki niin kuin, nyt kun ne on taas vaihtanut sitä reittiä pikkusen edellisistä vuosista, niin ei taas niin kuin tarkkaan ihan osaa sanoa ja ei voi oikein verrata niitä aikaisempien vuosien väliaikojakaan tuohon niin kuin tämän vuoden kisaan, mutta jotain semmoista 16-17 tunnin välillä se varmaan tulisi olemaan se niin kuin loppuaika. Ja sitä lähdetään hakemaan. Ja nyt itse asiassa ne julkaisi tuossa jonkun aikaa sitten noi osallistujatkin ja siellä näkyy, että ketä siellä on niin kuin eliittijuoksijoista mukana. Että siellä on niin kuin viime vuoden voittaja on ainakin ranskalainen kaveri. Ja sitten on muutamia muitakin tämmöisiä tosi kovia etelä- tai keski-eurooppalaisia juoksijoita. Ja sitten Ruotsin kovia satamailisen polkujuoksijoita on siellä mukana. Että ihan niin kuin kova kattaus, mutta sinänsä niin kuin ihan hyvät mahdollisuudet saada myös ihan hyvä sijoituskin siellä. Jos vaan niin kuin saa jonkunnäköisen suorituksen siellä aikaan, niin voi olla odotettavissa semmoista top 5 sijaa sielläkin. Että saa nähdä, miten se sujuu, että se semmoisilla suunnitelmilla. Mutta tosiaan niin se tuo vähän oma haasteen. Se tuli mullekin vähän yllärinä, että siellä ei saa tosiaan olla ulkopuolista huoltoa ollenkaan. Mä alkuun olin siinä käsityksessä, että siellä saa olla, mutta nyt varmistettiin se ihan kisajärjestäjiltäkin, niin sanoi, että ei saa olla, että kaikki pitää itse kantaa, niin se jonkun verran
lisää painoa tuohon liiviin, kun pitää kantaa energiaa aika paljon enemmän ja jonkun verran sitten hidastaa noissa tuolloissa, ettei pääse niistä sitten, joutuu itse täytellä pulloa siellä ja muuta, mutta se on kaikille ihan sama juttu, että siinä se ei niinku vaikuta siihen kisatilanteeseen ollenkaan. Mä vedän tässä nyt semmosen kevyen testilenkin ja sit menen tohon takaisin maan syömään, nukkumaan, huomenna pakkaan ne viimeiset kamat ja lähdetään sit hiljalleen matkustelemaan kohta sitten Ruotsia ja viikon päästä on kisa. Mä koitan saada kuvailtua sieltä myös jotain matskua ja siellä on vaan tosi pimeetä, että sinänsä tuo pikkusen haasteen siihen kisan aikaiseen kuvaamiseen, mutta ainakin ennen kisaa, kisan jälkeen, toivottavasti myös sitten kisan ajalta jotain. Niin, ei mitään, pysykää kuulolla ja pitäkää peukkuja, että kaikki menee hyvin siellä, jalat kestää ja ei tule mitään ongelmia sitten energioiden tai muiden kanssa. Niin. Eiköhän se hyvin mene. Itsellä on ainakin hyvä fiilis tästä. Ja nyt voi sitten ottaa kaikki mehut irti miehestä, kun on kauden viimeinen kisa, niin sen jälkeen otetaan pikku muutama viikko, ehkä kuukausi, tosi kevyttä. Vähän breikki juoksusta. Ja toivottavasti aloitetaan hiihtokautta hiljalleen. Sitten lähdetään suunnittelemaan tarkemmin ensi kautta. Olen vielä pikkusen auki. Jotain suunnitelmia on sinne tehnyt. Mutta katsotaan niitä myöhemmin. Ei mitään. Kiitos kun olit mukana. Ja anna peukku, jos haluat nähdä näitä videoita lisää. Ja laita kommentti, jos tulee jotain kysymyksiä mieleen kisasta tai valmistautumisesta. Tai saada kullamainen lista, niin laita tuohon kommentteihin alle. Ja ei muuta kuin nähdään taas seuraavaan. Ciao.